Yksilöllä tuomarit päätöksen ensimmäisessä erässä. Siniset kuuluu. Jääkäri, Kalle-Oskari, Suvanto, Määrä, Larukkila, Uudella. Suomi, punainen, Karvinen ja Sininen. Tämä ottelu ratkaisuutena Karvinen ja Sojainen. Otteluun 2-2 otteluun voitto. Nyt hintapainotaan voittaja on se, joka suorittaa ensin suorituksen, joko yhtä tai sitten suorituksen. Siellä ottelut käydään. Aivan jalka! Ei oo mitään hätää. Vähän toisen puolelta kiertää. Pyöri mukana. Älä päästä. Toiselle kierrokselle Kouvola varattiin Norjeen ykkösjoukkueen vastaan Braasiin. Siellä ensimmäinen kerran 65 kilogrammaa oppilas Jussi Aho. Älä päästä malttiin. Aivan jalka, ota halppi kiinni. Arvo ettei jättää. Kierre, käy mukaan. Kyllä lähellä. Seuraavaksi oppilas Pikäläinen vastaan aikuisempi Topias Olenius. Liiku mukaan. Perään vaan. Action enemmän toivon. Pyöri mukana. Tarvitaan kuulutusta todellakin Kouvola siirtyy jalka vielä pois sieltä välistä. Aloista ohi vaan. Älä pidä käsillä ihan kroppaa. Alkaa yrittänyt tehdä. Älä päästä selkään. Aro staanpaari. Aro käy. Hyvä. Kaivo. Leukarintaa ja kättä väliin, älä päästä. Kädet välissä. Selkälattia. Pidä kädet välissä. Toinen käsi aina välissä. Paljon 15 jäljellä. 15 jäljellä, ei mitään hätää. Et päästä. 15 sekkaa. Pidä. 10. Tee tilaa. Hengitä syvää, hengitä vaan. Hengitä syvää, ei oo mitään kiinni. Ei oo hätää. Liiku. Noin. Loistavaa. Ei ollut lähelläkään. Enemmän lyötiin, pidät sen kaukana. Omaa painointia. Nyt se taas pahasti tulee sinne. Pitäis vaan kovempaa ja enemmän. Se pelkäälee sieltä. Se kova makus. Jonain oppilas Pikäläinen saa nostoraikalle. Näin Kouvola siirtyy 2-0 johtoon. Seuraavaksi 85 kilogrammaa oppilas kulttuurisen häkkinä. Avustajat Häkistä, toinen erä. Tullu perille, saa tiedä. Lyö vaan kunnolla vaan. Suoraan ja appariin perään. Läpi vaan. Appari heti kun menee kyyttiin. Scrolla. Älä päästä malttiin. Pidä se jalka just. Ota jalkoja väliin. Halfi kiinni vaan. Jatketaan raskaan sarjan jääkärin Raattori Vinameelta Kouvola urheilijoiden ykkösjoukkuetta ja Sinnisistä Kulmaasta. Kädet lähelle teille ja
Varo puristus. Nyt ylös vaan. Katkaravun tilaa ja ylös. Hyvä, ylös vaan. Ylös vaan. Älä anna sen vielä mattoa. Lyö, potkii. Sit vaan tilaa. Sit perään. Päälle. Lyö! Älä anna jalkaa. Mitäs siinä? Ei mitään hätää. Ei päästä kierrämään helposti. Suorittaa pisteen ja voittaa samalla kouluvarttuvuuden ja yhteisjoukkue voittaa Rasin pisteen 5-0. Jalka kiinni ja halppii. Persettä ylös! Hyvä! Minuutti jäljellä. Kättä pois kainalosta, älä jätä sitä kättä sinne kainaloon. Käsi pois, purat sen guardia, tuut ylös sieltä. Nousee, niin jalolla viippaat sen siitä. Polvi perseeseen. Älä parasta saksis viippiä, ylös vaan! Noniin. Ylös. 30 sekkaa. Ja sit vaan kunnolla. Vaan niitä lyöntein. Sisään, kunnolla. Lyön niin pärjää. Älä mennä vaan. Päälle vaan! Älä mennä. Lyö! Ei, lyödä pois se. Anna polve! Hyvä! Joo! Perille menee! Mene perille! No niin, ja Ja sit sit vaan perään! Lyö! Anna mennä. Viimeiset 10 Alkaa! Ulkea polve! Mene perille! 5 sekkaa! Anna mennä perään. Sit vaan samalla. Pidä koko ajan, älä anna sitä jalkaa. Kaveri alkaa väsyä jo. Se saa sen jalan nyt huonommin. Pidä se jalan itsellä. Anna sitä jalkaa. Avustajat Häkistä, 3. erä. Anna jalkaa. Se on sun erä. Seuraavaksi sarja 71 Anna Oiskila Otteliin ja vastaavasti kouluvastaisuusjoukkueesta ja oppilas Jari Nikolen. Oli Hanna Suonen, Kouvola Sininen. Varo sitä mattoa vielä, pystyy vaan. Hyvä! Ja sit lyöntiin vaan! Lyöntiin! Lyö! Anna! Alakoukkuu heti kun laskee päät. Ja sit perää heti. Varo suhteen. Pidä sen jalan nyt kiinni. Pidä jalka. Lähet kiertää! Sieltä kautta alas se. Pidä jalka. Nyt mä etestä jalkaa. Olmissa etestä. Ja lyöntiin vaan. Anna mennä. Jalasta molemmilla käsillä jalasta. Sieltä just hyvin kaada se. Lähet tosta. Kippasta kirjellä. Ilman sitä. Ja nyt te rakennat siellä alhaalla. Varo ettei kippaa oikein. Se lähtee kääntyy justi. No niin. Ja nyt rakennat siellä. Nyt tuo ne kädet. Se ojentelee koko ajan niitä käsiä. Pidät kädet lähellä kroppaa, ettei pääse rokottaa. Rakenna. No nyt se ojentelee. Liiku koko ajan. Älä jää palikoille, älä päästä hakemaan. Nyt iskaa. Varo sitä kättä, käsi on suora. Ja nyt te siellä kuuluu. Se käsi lähelle. Älä anna rinkula, varo rinkula. Naaman eteen jalka, naaman eteen. Ylös vaan. No niin. Sitten vaan lyöntiin perään. Hyvä! Koukku on se leuka.
Koukkuun leukaa! Luukka perään! Lisää, lisää! Rautaisi syyttää koukkuun heti perään kun irtoo! Koukkuun! Kunnos maali! Koukkuun heti kun se irtoo siitä jaloista! Ei jaksa enää! Lopara perältä! Ei koukkuun! Ei jaksa mitään enää! 20 tsekkaa! Ei oo paljon enää! Lisää! Se oli sun. Oli helvetin. Ihan ylivoimaisesti sun. Se oli siinä. Se oli siinä. Menee pessoon. Vaan blodea housu. Pienen ammattilaisena urheilijoiden oppilaiden Tankki Vanhantalo sai noston aikaan ja siitä samalla Haminalle toinen otteluvoitto 2-2. Valitettavasti täällä Haminan varustama urheilijoilla ei ole ratkaisusarjasta edustajaa, joten pioneeri Jukka Sterinen Ottelun voittaja ja Sotilasurheiluliiton mestari 2-1 hajaäänin punaisen kulman Yes! oppilas Takala Jesse, Porkkalan varustaman urheilija.